Moi. Elikkä jos joku ei osaa lukea tai sä oot ihan randomilla, niin tää on nyt Miinan laukun sisältö part 2. Koska tää ostetaan uusiksi. Mä tein sen silloin syksyllä se edellisen, mut katsotaan nyt mitä on mun laukussa. Eli sama laukku kuin silloinkin oli, mut tässä on vaan, mä laitan taas niitä tähän joulun. Tää on siitä alunperin Kinasta, mä ostin tää kilpikseltä 3 eurolla. Sitten mä tulin just äsken koulusta, niin täällä on kaikki mitä tulee koulusta. Eka tulee penaali, tällainen tukka. Mä ostin laivat joskus 4 tyyliin. Sopii. Sitten täällä on mun lompakko. Tää on jostain Kreikasta. Kai. Sitten täällä on arskat. Sitten täällä on tällainen vihko, siinä on nalpu, johon mä vaan kirjoittelen kaikkia koulujuttuja. Kerran mä kirjoitin tänne mun blogia itse asiassa, tai suunnittelin. Sitten täällä on nuori. She's the one. Me esitellään tää bändikatsomuksessa, meidän mutaryhmäkoulu. Sellainen loppujuhla. Sitten täällä on Antson kirja. Sitten täällä on karttakirja koulut lainassa, koska me tehdään siellä valtiotyö. Jos pitää vertailla tai Euroopan valtio Suomeen. Ja mä otan kaikki Kreikan. Sitten täällä on miniklippussi. Toki tää ei päyttyä, mutta täällä oli purkkaa ja mitä muuta. Sitten meikkipussi on ihan synttärilahjaksi mun kavereille. Ja täällä on sisällä kampa. Bailey from Tiger. Miniklippussi, tällainen pieni. En tiedä mitä tehdään siellä. Pinni. Harja. Fellaflex hakkaa. Tääkin oli tästä meikkipussista, tai tää oli niinku tämäkin. Telescopic maskara. Tämä on kans lahjaksi. Tää on Body Shopin Coconut Milk Body Lotion. Tää tuoksuu hyvällä. Lävityskorui. Ihan vaan, ihan vaan sen takia, jos niinku tippuu joku. Koska mä pelkään, että esimerkiksi kielestä lähtee ja mä pelkään, että se meis umpää sit tosi nopea. Sitten viila. Vaseliini. Hyvä. Ummeri. Pilliridosia. Eikä muuta. Joo, ei muuta. Täytyy katsoa ihan. Loppusuot. Sitten tää puhelkakee. Koskaa. Täällä sivutaskussa ei oo muuta kuin nää. Täältä tunnistaa. Siinä on. Mitä nää on? Lankkoja. Aivot toimii. Pistä. Mut joo, ei mun muuta täälläkin nyt näyttäis olevan. Ja mulla on yleensä tää sama lankku aina. Mut tietysti jos mä menen niinku muuten ulos, niin en mä tota koulukirjoja mukaan, mut muuten. Ja sit mulla on nyt tää kamera. Ei se muuta. Ei tässä muuta. Muuta. Pitäkää hauska päivä. Pitäkää hauska elämä.